Rantanen, Mari. Arvoisa puhemies! Tässä lähtökohtaisesti varmasti on ihan hyvä tämä esitys. Olisin tiedustellut ministeri Ohisalolta, että kun tässä on tarkoitus rajoittaa tiettyihin tehtäviin valikoitavia niin, että he olisivat ensikertalaisia, niin oliko tässä muita vaihtoehtoja kuin nimenomaan tämmöinen tehtävänimikesidonnaisuus, kun ehkä voisi ajatella, että jossain toisessa paikassa tietty tehtävä soveltuu paremmin ensikertalaiselle kuin jossain toisessa paikassa. Toinen kysymys liittyy sitten tähän äsken edustaja Junnilankin viittaamaan parlamentaariseen komitean mietintöön, ja ilmeisestikin naisia tulisi olla nyt puolet näissä tehtävissä, niin ovatko Suomen kohdemaat sellaisia, että tämä on edes mahdollista turvallisesti ja järkevästi toteutua? Kiitos. Ministeri Ohisalo, minuutti. Arvoisa puhemies, kiitokset.